Moikka kaikille! Tässä videossa kerron, miten rahoituslaskelma, kannattavuuslaskelma ja myyntilaskelma laaditaan. Ja mä käytän apuna tässä tällaista mun kuvitteellista esimerkkiyritystä, somesihteeri, toiminimi. Eli kuvitellaan nyt, että olisin perustamassa toiminimeä ja tämän toiminimen kautta tarjoaisin sosiaalisen median sisällöntuotantopalveluita muille yrityksille. Ja nyt on hyvä huomioida, että mikäli sun oma aiottu liikeidea poikkeaa hyvin merkittävästi tästä mun esimerkkiyrityksestä, niin luultavasti sun laskelmat tulee näyttämään hiukan erilaisilta. Mutta ei huolta, me käydään läpi kaikki tärkeimmät pääkohdat, mitä ihan jokaisesta laskelmista tulee löytyä, vaikka se liikeidea olisi hyvinkin erilainen. Lähdetään liikkeelle siitä, että käydään ensin läpi tämä rahoituslaskelma, sen jälkeen tosiaan tehdään kannattavuuslaskelma ja lopuksi myyntilaskelma. Ja nämä laskelmat kannattaa täyttää tässä järjestyksessä, koska se edellinen laskelma antaa meille aina tietoa siihen seuraavaan laskelmaan. Ja rahoituslaskelma vastaa meille siis kysymykseen siitä, että kuinka paljon me tarvitaan rahaa, jotta me voidaan sitten käynnistää tämä yritystoiminta. Eli lähdetään selvittämään sitä rahan tarvetta, että kuinka paljon sitä rahaa tarvitaan, jotta saadaan tämä esimerkkiyritys pystytettyä, ja sen jälkeen sitten lähdetään katsomaan, että mistä se raha saadaan, eli rahan lähteet. No ihan ensimmäisenä me tiedetään se, että silloin kun perustetaan toiminimeä ja sille halutaan tällainen brändinimi, somesihteeri, niin se tulee rekisteröidä kaupparekisteriin. Ja toiminimen kaupparekisteröintimaksu on 70 euroa. Ja silloin tämä tieto laitetaan tänne riville hallinnolliset kulut, rekisteröintimaksu. Ja mikäli olisit perustamassa osakeyhtiötä, niin löydät tästä oranssista laatikosta sen tiedon, että kuinka paljon sitten tämän osakeyhtiön rekisteröitymismaksu on. No sitten yleensä alkavilla yrittäjillä on käytössään jotain olemassa olevia työvälineitä, esimerkiksi puhelin ja tietokone, mitä sitten voidaan hyödyntää tässä yritystoiminnassa. Ja myöskin tässä mun esimerkissä ajatellaan nyt näin, että mulla on käytössä oma puhelin sekä myöskin sitten tietokone, mitkä olen hankkinut aiemmin. Ja nämä aiemmin hankitut jo olemassa olevat työvälineet, niiden arvo kirjataan tänne riville apporttiomaisuus. Eli tähän riville laitetaan kaikki ne työvälineet ja niiden arvo, mitä voidaan sitten hyödyntää tässä meidän tulevassa yritystoiminnassa. Ja kuvitellaan nyt näin, että tämä mun tietokone ja puhelin, niiden arvo olisi noin 1000 euroa, ja näitä sitten tulen hyödyntämään tässä yritystoiminnassa, niin joten tämä tieto laitetaan tänne riville apporttiomaisuus 1000 euroa. No, tämän kaltaisessa toiminnassa, missä myydään omaa osaamista, niin usein ei ihan hirvittävän paljon ole näitä alkuinvestointeja. Ei tosiaan usein tarvita autoa, kalusteita, ei ole mitään liikehuoneistoa, ei remonttia, eikä myöskään takuuvuokria, ei laitevuokria, leasingiä. Niin usein se näyttääkin siltä, että tämä rahoituslaskelma jää hyvin tyhjäksi, tai siellä on muutama rivi, mitkä on täytetty. Mutta yksi semmoinen tärkeä, mikä tulee ehdottomasti huomioida, on tämä kohta yrittäjän oma toimeentulo. Ja nyt toki sitten useinhan me, kun lähdetään perustaa yritystä, haetaan starttirahaa sen oman toimeentulon turvaksi, mutta on tärkeää huomioida se, että starttirahaa maksetaan aina kuukausi jälkikäteen. Ja tämä tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi kyllä vähintään varautua siihen, että millä me sitten turvataan se oma toimeentulo, se ihan ensimmäinen kuukausi, kun me ollaan käynnistetty se yritystoiminta, jos sen yritystoiminnan kautta ei saataisi yhtään palkkatuloa.
Joten ihan nollabudjetilla ei voi tämän suhteen lähteä liikkeelle, vaan vähintään sinne jotain tulee budjetoida. Ja tässä mun esimerkissä mulla olisi nyt 1 500 € budjetoitu tähän mun oman toimeentulon turvaksi, mitä voisin sitten hyödyntää ne yritystoiminnan ensimmäiset kuukaudet, ennen kuin se palkkatulo sitten lähtee virtaamaan sen yritystoiminnan kautta. Työntekijöitä tässä ideassa ei ole, ei alkuvarastoa eikä myöskään kassalle tarvetta. Yhden vielä lisään tänne, kohta internetsivut, esitteet, niin tässä liikeideassa mun tarkoitus olisi perustaa omat nettisivut. Ne tulen tekemään itse, mutta jotta sitten saan domainin ja webhotellin, niin pieni summa sinne tulee budjetoida, ja näihin arvioin, että menee noin 100 €. Mutta siinä olisi kaikki rahan tarpeet, eli kaikki alkuinvestoinnit, mitä liittyy tähän minun yritysideaan, mitä tarvitaan, jotta yritystoiminta saadaan käyntiin. Eli yhteensä nämä investoinnit ja tämä rahan tarve tässä aiotussa esimerkissä olisi 2 670 €. Ja nyt meidän tehtävä olisi seuraavaksi sitten käydä läpi, että kun me tiedetään tämä rahan tarve, niin mistä tämä rahan lähde sitten tulee. Eli lähdetään budjetoimaan tätä kohtaa rahan lähteet. No nyt me huomataan heti ensimmäisenä, että tänne on tippunut jo tieto tästä 1 000 € omat työvälineet. Eli silloin, kun me ollaan kirjattu tänne apporttiomaisuusriville tämä tieto siitä 1 000 € niistä tietokoneista ja puhelimesta, niin tämä automaattisesti tippuu tässä meidän Excelissä tänne kohtaan omat työvälineet. Ja silloinhan se tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi tämä erotus nyt sitten pystyä käymään läpi, että kun meillä on täällä nyt 1 000 €, mutta rahan tarve oli 2 670, niin tästä miinus 1 000 €, niin meillä olisi tarvetta sitten vielä käydä läpi tämä 1 670 €, että mistä se saadaan tähän yritystoimintaan. No tässä esimerkissä se olisi nyt minun omat sijoitukset yritykseen. Ja usein kyllä se rahan lähde on tämä rivi omat sijoitukset yritykseen. Voi olla tilanteita, että se on pankkilaina, mutta sitten toki meidän pitäisi neuvotella erikseen pankin kanssa nämä lainaehdot, tai sitten se voi olla kohta muut lainat, esimerkiksi lähipiirilaina, ja silloin meillä tulee olla tällainen velkakirja tehtynä siitä, että kuka tämän lainan meille sitten tarjoaa. Mutta kuten sanoin, niin usein se on tämä kohta omat sijoitukset yritykseen. Jes, nyt me nähdään, että rahan tarve ja rahan lähde on balanssissa, eli niissä on sama summa, ja kaikki kohdat ollaan käyty läpi, niin rahoituslaskelma olisi tältä erää valmis. Ja tämän jälkeen voimme sitten siirtyä kannattavuuslaskelmaan. Kannattavuuslaskelmassa käydään läpi kaikki yritystoiminnan kiinteät kulut. Eli kiinteillä kuluilla tarkoitetaan niitä kuluja, mitkä meillä juoksee joka kuukausi, vaikka yritystoiminnan myynti eli liikevaihto olisi 0 €. Lähdetään rakentamaan tätä kannattavuuslaskelmaa siten, että käydään ensiksi läpi nämä ihan pakolliset kulut, mitä meillä tässä yritystoiminnassa on joka kuukausi, ja sen jälkeen sitten vielä määritetään tavoitetulos, eli tavoiteltu palkkatulo, mitä me sitten yrittäjänä haluttaisiin tästä toiminnasta, jotta meidän kannattaa tähän yritystoimintaan lähteä. Mutta helpompi lähteä liikkeelle siitä, että ensin kirjataan nämä yritystoiminnan kiinteät kulut. Ja nythän me tiedetään, että ihan ensimmäinen pakollinen kulu, kun me lähdetään päätoimiseksi yrittäjäksi, on tämä yrittäjän eläkevakuutusmaksu YEL. Ja jälleen kerran tästä oranssista laatikosta me löydetään se tieto, että
kuinka paljon tämä YEL-vakuutusmaksu minimissään on kuukaudessa silloin, kun startataan uutta yritystä. Eli voidaan nyt käyttää tätä minimimäärän esimerkkiä tässä laskelmassa, eli 141 € olisi tämä yrittäjän eläkevakuutusmaksu kuukaudessa. No sitten on hyvä arvioida, tarjotaanko jotain muita vakuutuksia. Tässä minun esimerkissä ei ole nyt tarvetta ottaa mitään muita vakuutuksia, ja ainoa pakollinen vakuutus on tämä yrittäjän eläkevakuutusmaksu YEL. Työntekijöitä meillä ei myöskään ole. Yrittäjän oma palkka ei koske toiminimeä, niin tämä tieto laitetaan tosiaan toiminimiyrityksessä sitten ihan lopuksi tänne kohtaan tavoitetulos. Tässä vaiheessa se jätetään vielä tyhjäksi. No sitten täällä on pakollisena kuluna puhelin ja internet. Niitä tosiaan tullaan tarvitsemaan ja niinpä budjetoin tänne noin 40 €, mitä niihin menee joka kuukausi. Samoin myös kirjanpito, sen aion ulkoistaa ja se onkin järkevää silloin, kun kirjanpito ei ole se oma vahvuus, että ulkoistetaan tämä kirjanpito sitten kirjanpidon ammattilaiselle hoidettavaksi. Ja kirjanpito tällaiselle pienemmälle alkavalle yritykselle maksaa noin 60 € - 100 € kuukaudessa. Se riippuu ihan valtavan paljon siitä, että kuka tämän kirjanpidon meille hoitaa ja myöskin meidän yritystoiminnan koosta. Mutta ihan hyvä arviosumma siihen on noin 80 € kuukaudessa. Hyvä on myös huomioida se, että mikäli emme tiedä ihan tarkalleen jotain summaa, niin se kannattaa mieluummin sitten aina budjetoida hiukan yläkanttiin kuin liian alakanttiin, niin silloin ainakin se on meille itsellemme turvallisempaa, jotta ihan varmasti olemme huomioineet kaikki kulut. Sitten täällä on vielä katsotaan tuolta markkinointi, eli jokaisen yrityksen on hyvä jotain kuitenkin aina huomioida sinne markkinointiin, vaikka sitten muutama kymppi, että me olemme sen huomioineet, että jotain kulua siihen menee, jotta voimme sitä sitten markkinointia tehdä. Ja samoin siellä on vielä toi toimistokulut, pankkimaksut, eli yrittäjänä sitten maksamme pientä summaa noista yritystilin kuluista. Näin. Mutta muita yritystoiminnan kiinteitä kuluja tässä mun esimerkkiyrityksessä ei ole. Ja kuten nähdään, niin nämä kiinteät kulut on hyvin maltilliset. Eli siellä on toi yrittäjän eläkevakuutusmaksu ja myöskin sitten kirjanpito, puhelin- ja internet, pankkikulut ja pieni siivu markkinointiin, mitkä on yleensä ne pääasialliset kulut, mistä sitten ne muodostuu. Tämän jälkeen tosiaan vielä määritetään tämä tavoitetulos, eli se palkkatavoite, mitä me lähdetään tästä yritystoiminnasta hakemaan. Ja tässä on nyt hyvä ajatella niin, että mikä on sellainen kohtuullinen palkkataso, mihin olisi tyytyväinen ensimmäisen vuoden aikana, jotta tähän yritystoimintaan kannattaa lähteä. Ja tässä mun esimerkissä käyttäisin nyt summaa 2000 € kuukaudessa. Eli yrittäjänä tähtäisin nyt siihen, että vähintään 2000 € saisin kuukaudessa nettona, jotta minun kannattaa tätä yrittäjän riskiä ottaa. Ja sitten tulee vielä huomioida verot, eli mikäli sitten voisin saada tämän 2000 € nettona, niin siitä tulee maksaa veroja ja voidaan toiminimiyrittäjyydessä arvioida noin 10% veroprosentilla, mikä on hiukan yläkanttiin, mutta kuten sanoin, niin mieluummin vähän korkeammalle budjetoidaan, että ei ainakaan jää sitten mitään huomioimatta. Hyvä. Eli nyt kun ollaan saatu tänne laskelmaan meidän tavoiteltu palkkatulos ja määritettyä yritystoiminnan kiinteät kulut, niin nyt sitten nähdään tällä rivillä A plus B, myyntikatetarve, eli tämä olisi se meidän minimimyyntikatetarve, kuinka paljon meidän on tehtävä myyntiä kuukaudessa, jotta tästä toiminnasta saadaan kannattavaa ja itsellemme saadaan kohtuullinen
itse määritetty palkkatulo. Tämä meidän Exceli sitten vielä laskee siten täällä vihreällä, että yrittäjä pystyy myös lomailemaan, tarkoittaen sitä, että yritystoiminnan kulut juoksee 12 kuukautta, mutta myyntiä tehtäisiin 11 kuukautta. Eli tarkoittaen sitä, että ollaan huomioitu joka kuukausi, että tehdään pikkasen enemmän myyntiä, jotta sitten 1 kuukausi voitaisiin lomailla. Ja niinpä tämä vihreällä oleva tieto on se oikeastaan se kaikkein tärkein tieto, kun lähdetään rakentamaan myyntisuunnitelmaa ja myyntibudjettia. Eli me tarvitsemme vähintään 2774 euroa kuukaudessa, jotta sitten saadaan tästä toiminnasta kannattavaa. Ja näin olemme valmiita siirtymään sivulle myyntilaskelma. Ja kuten nyt nähdään, kun siirrytään tänne kuukausimyyntilaskelmaan, niin täällä vihreälle on nyt siirtynyt tämä tieto siitä, että kuinka paljon vähintään meidän tulee tehdä myyntiä kuukaudessa, jotta sitten toiminta on meille kannattavaa. Ja nyt on vielä sit hyvä huomioida, että nämä luvut, tämä myyntikatetarve ja myöskin sitten nämä meidän tuotteet, mitä tänne lähdetään budjetoimaan, niin on alvittomia. Eli aina jätetään sitten tästä kuukausimyyntilaskelmasta nämä arvonlisät huomioimatta, koska muuten se vääristää sitä meidän liikevaihtoa, koska arvonlisävero vaan kiertää meidän yrityksen tilin kautta verottajalle, mutta se ei ole oikeasti meidän rahaa. Eli hinnat tulee laittaa alvittomina, ja myöskin tämä arvioitu summa on nyt sitten alviton myynti. Mutta nyt kun siis tiedetään tämä minimimyyntikatetarve, niin nyt voidaan lähteä siis täyttämään tämä kuukausimyyntilaskelmaa. Ja kuten nyt näette, olen tehnyt tänne jo valmiiksi muutaman muistiinpanon, eli täällä rivillä tuoteryhmän nimi, olen kirjannut jotain esimerkkiyrityksen palvelupaketit. Eli tässä mun esimerkkiyrityksessä mulla olisi nyt 3 erilaista palvelupakettia, jos tämmöinen paketti S, minkä hinta olisi alvittomana 90 euroa, paketti M, minkä hinta olisi alvittomana 150 euroa, ja paketti L, minkä hinta ilman arvonlisäveroa olisi 280 euroa. Ja mikäli olet nyt laskenut omat tuotteesi tai omien palveluiden hinnat siten, että ne sisältää tämän arvonlisäveron, niin tosiaan näihin laskelmiin sitten tulisi se arvonlisävero sieltä miinustaa. Ja se yleinen kantahan on se 24%, niin sen siitä hinnasta sitten poistaa. Ja samoin sitten olen tänne riville asiakasryhmät määrittänyt nämä mun 2 pääkohderyhmää, eli siellä on alkavat yksinyrittäjät ja sitten myöskin mainostoimistot, jotka tässä esimerkissä olisi niitä mun kohdeasiakkaitani. Ja sitten lähdetään budjetoimaan sitä tietoa, että mitä tuotteita ja kuinka paljon mitäkin menisi kuukaudessa siten, että me pääsemme tähän myyntikatetarpeeseen, että tämä erotus muuttuu positiiviseksi. Ja tämä mun ensimmäinen palvelupaketti, tämä paketti S, sen yksikköhinta on tosiaan 90 euroa. Se ei sisällä mitään kuluja, eli tähän kuluriville, mikäli tämän tuotteen valmistaminen maksaisi minulle jotain, niin lisättäisiin tieto siitä kulusta. Silloin puhutaan muuttuvista kuluista. Mutta tämä tarkoittaisi nyt ihan tällaista jotain mun omaa osaamista, ehkä logon suunnittelua tai yhden postauksen tekemistä, niin se ei vaatisi multa itseltäni mitään kuluja, niin jätetään kulurivi tyhjäksi. Ja tätä palvelupakettia pääsääntöisesti myisin alkaville yrittäjille ja laitetaan vähän enemmän. Sanotaan, että 8 menisi näitä paketti S:ää kuukaudessa. Ja seuraavaksi sama tehdään paketti M:lle, eli paketti M, yksikköhinta 150 euroa. Tässäkään ei olisi mitään kulua, eli tämä tarkoittaisi jotain tällaista
2 postauksen tekemistä esimerkiksi alkaville yrittäjille. Ja sanotaan jälleen kerran, että siinä menisi 8 niitä kuukaudessa. No, tämä paketti L on vähän hinnakkaampi, se olisi 280 €, ja tähän sisältyisikin nyt kulua, että tähän kuuluisi joku tällainen videoeditointi, minkä olisin ostanut sitten toiselta yrittäjältä, ja sanotaan, että sen kulu olisi esimerkiksi 70 €, ja silloin määrittäisin sen kulun tälle riville. Ja tätä palvelupakettia möisinkin nyt sitten pääsääntöisesti mainostoimistolle, tai uskoisin näin, että he tulevat tätä pakettia ennen kaikkea ostamaan, ja niitä menisi kuukaudessa 5. Ja nyt sitten katsotaan, kun olen määrittänyt nämä määrät tänne, että miltä tämä näyttää, tämä meidän erotus. Ja kappas, kuten näemme, erotus on positiivinen, eli se tarkoittaa silloin sitä, että tämä meidän budjetoitu liikevaihto miinus sitten nämä meidän pienet kulut, mitä kohdistui tänne, on yhteensä niiden myyntikate 2970, ja se, mihin meidän piti päästä, oli tällä vihreällä, ja silloin erotus on tämä 196, tarkoittaen sitä, että nyt meillä on se kaikkein tärkein tieto meidän yritystoiminnan kannattavuuden kannalta, eli me tiedämme, kuinka paljon me tarvitsemme asiakkaita kuukaudessa, jotta toiminnasta saadaan kannattavaa. Ja tämän esimerkin myötä me tosiaan tarvittaisiin asiakkaita yhteensä kuukaudessa 21, eli 8 plus 8 plus 5, näistä tulisi 21 asiakasta kuukaudessa. Viikossa se tarkoittaisi noin 5 asiakasta viikossa, ja silloin voitaisiin arvioida, että päivässä minulla pitäisi olla vähintään 1 asiakas tällä hinnoittelulla, jotta toiminnassa tulee kannattavaa. Kuten nähdään, nämä laskelmat on oiva työkalu myös siihen, että päästään laatimaan myyntissuunnitelmaa ja tekemään itsellemme tavoitteita, jotta voidaan niihin sitten yltää. Eli laskelmia ei suinkaan tehdä pelkästään esimerkiksi starttirahaa varten, vaan sen oman toiminnan johtamisen vuoksi. Mutta tältä erää olisi myös myyntilaskelma valmis. Ja silloin voidaan todeta, että kaikki laskelmat on tehty. Toivottavasti tästä videosta oli sinulle hyötyä, ja mikäli on mitä tahansa kysyttävää, laita viestiä.